tulta on hyvä määritelmä, kun katselee ympärilleen. Ja toisaalta tykki laulaa tuolla lunta viereisellä ja tekee talvea. Erikoinen syksy on meillä kaikilla ollut, mutta eiköhän tästä kun pakkaset paukkuvat, niin myöskin talvi tulee, mutta ainakin joulun tunnelmaa luo edes pieni härmä tässä. Ja kun vähän pakkanen lauhtuu, niin jäniskoiratkin pääsevät asialle. Mikkeli on iso kaupunki ja siihen mahtuu paljon myöskin metsästykseen, koiran ja kennel toimintaan liittyviä asioita. Upea harrastus, johon kaivataan myöskin nuorempaa väkeä. Tosiaan on täälläkin nuorempia, mutta kyllä se on meille sellainen haaste, jonka piirissä meidän pitää pystyä viemään asiaa eteenpäin. Pyydän Kirsti Honkasta Pertunmaata astumaan Raikkuvien Apollodin saattelemana yleisön eteen kuuleman valinnan perusteella. Kirsti, näin muutaman vuoden tutustumisen jälkeen uskallan osoittaa puheen henkilökohtaisesti sinulle. Pikkusen lähestytte vielä. Hyvä, no niin. Kirsti, olet nyt ensimmäinen erämiehen tittelin saanut nainen, mutta et varmasti ansiollesi kalpainen yhtään aikaisempien erämiesten parissa. Olet metsästäjien joukossa poikkeuksellisen ansioitunut eränkävijä. Sinä selvästi viihdyt metsässä, niin harrastusten kuin työsikin puolesta. Sinua esitettiin useammalta taholta, mikä kuvaa sitä, että kotiseudullisesti sinä nautit metsästäjäkunnan vahvaa luottamusta. Perustelussa eräksi merkittäväksi seikaksi nousi pyyteetön metsästyskoiran harrastuksen eteen tekemäsi työ. Olet osallistunut kenneltoimintaan pitkäjänteisesti koiranohjaajan, koetuomarin, luottamustoiminnan kautta. Ja kaiken lisäksi usean rodun parissa. Olet aktiivisesti käyttänyt koiria omilla pyyntipoluillasi ja toiminut sitä kautta esimerkkinä myös muille naisille. Suomalainen metsästys perustuu koirien käyttöön ja tekemäsi työ tällä saralla on vienyt koiraharrastusta varmasti eteenpäin. Henkilökohtaisesti arvostan erityisesti sitä, että olet metsästäjä varsinaisessa merkityksessä. Kun tilaisuus tulee, riista kaatuu eteesi harkittuun ja harjoiteltuun laukkaukseen ja tulee varmasti hyödynneksi asiantuntemuksella. Osoitus tästä esimerkillisestä ampumaharjoittelusta on se, että olet niiden harvojen metsästäjien joukossa, jotka ovat suorittaneet ampumakokeen yli 30 kertaa peräjälkeen. Olet myös uskaltanut näyttää taitosi kilparadoilla, ainakin sillä kotipitäjän tasolla, ja varmasti monen miesmetsästäjän harmiksi. Pertunmaalaisten mukaan olet nainen, jota miehet ja metsästäjät kuuntelevat ja tottelevat. Olet aikanaan ollut pitäjän ensimmäinen naispuolinen metsästyksen johtaja. Kentän luottamusta osoittaa myös se, että olet toiminut Riistanhoitoyhdistyksen toiminnanohjaajan varmasti vaativassa toimessa jo vuodesta 1990 alkaen. Pitkä ura takana. Työsi metsästäjätutkinnon kouluttajana vastaanottana on johtanut varmasti monta uutta saapasparia Tapion poluun. Tämän työn tulokset näkyvät varmasti alueen nuorten suhtautumisessa ja kiinnostumisessa metsästykseen. Tästä työstä me kaikki metsästäjät hyödymme. Olen ehtinyt 70-luvun alusta alkaneen metsästäjäurasi aikana olla monessa mukana. Olet nähnyt sen huiman muutoksen, mikä metsästyksessä tällä välillä on tapahtunut. Mutta olet ollut osaltasi vaikuttamassa siihen kehitykseen. Olet toiminut useissa luottamustehtävissä riista- ja kenneltaralla. Aktiivisuus on palkittu monilla huomionosoituksella metsästys- ja koirajärjestöjen toimesta. Kirsti, sinut tunnetaan ja sinua arvostetaan perusteellisena, tunnollisena ja oikeudenmukaisena asioiden hoitajana eräharrastusten parissa. Minulla on nyt ansioittesi kunniaksi ilo julistaa sinun vuoden 2009 Suur-Savon erämieheksi. Ja merkkinä siitä sinulle annetaan kannettavaksi susiturkki ja nahkainen reppu. Ja susiturkin sinulle ojentaa viime vuoden erämies Antti Mieskonen.
näistä huomionosoituksista ja kiitän, jotka on tän mulle myöntänyt ja tietysti kiitän niitä, jotka on tätä mulle ehdottanut. Tietysti tällä alueellahan on ollut naisia metästyksen piirissä jo sieltä, tietysti kaikki tietää Ristiinassa Astuvatsalmen kallion piirrokset, siellä on jo naisen kuva, josta siitähän on jo lähes 5000 vuotta. Mutta tietysti tästä Astuvatsalmen Tellervon ajoista, niin metsästyksessä on tapahtunut tietysti iso muutos ja naiset on tullut sieltä myös taustajoukoista niin ihan tänne käytännön toimintaan. Tietenkin sitten metsästäjiä on suunnilleen 300 000 ja naisia noin 15 000. Ja kun katsotaan niitä metsästäjäorganisaatioita, niin täytyy tietysti sanoa, kun ennenhän aina sanottiin, että menestyvän miehen takana on nainen, niin täytyy edelleenkin sanoa, että metsästävän naisen edessä on mies, koska kun organisaatiota katsotaan hallinnon ja näiden toimijoiden taholta, niin kyllähän sieltä se naisten osuus puuttuu. Mutta mä toivotan teille kaikkia luontoharrastuksen parissa hyvää jatkoa ja metsästäjille hyviä metsästysretkiä ja muistoja sieltä. Ja kiitos kaikille. Parhaat